on ollut tärkeämpää tekemistä. Oliveri ja Linnea. Ei pienen lapsen isä voi mennä aina minne vaan. Kulumiset vaihdetaan, kamat kuntoon laitetaan. Ja sitten annetaan mennä vaan. Ihanaa, kun soittaa saa. Kun Jussi soittaa bassoa, voi tapahtua mitä vaan. Kuunnelkaa tuota soittajaa. Ja kun Viljami hakkaa rumpua, se alkuvoimaa kumpuaa. En oo yhtään sanoja miettinyt, siksi niitä miettinyt. Anta laupaan viedä mukanaan. On jo melko myöhällä, mutta löytetään nukkumaan. Mutta sitä ennen tämä laulu kotiin vaadetaan. Orkesterilla. Okei. Okay.